Tää on tarina yhdestä miehestä, jota naiset ei saa mielestään. Jos et vielä tiedä hänen nimeään, hän on Matthew Fantastico. Nimeltään mies on mysteeri ja systeemi on se, et hänen väki hysteerinen. Häntä piirittää mihin ikin meneekään, hän kyynelee jälkeensä jättää. Hän on mies, jota muut miehet pelkäävät saavansa selkäänsä. He haluaisivat olla kuten hän tekee tyttöystävästä spettäjän. Mies, joka tekee mitä tahtoo, lahjomaton myyttinen sankarihahmo. Kun hän saapuu, äidit ja tyttäret kaatuu ja hengitykset salmaantuu. Keskipiste kaiken alfa ja omega, paratiisin kielletty omena. Varo tyttö, ettet ittees riko, terveisin Macho Fantastico. Jeez. Hän on se macho, hän on Macho Fantastico. Mies lahjomaton. Ainoa mikä motivoi on itchis. Hän on legenda, il classico. Mies nimeltään Macho Fantastico.